Israel, but all over the world. But for some people, having their emails read would be one step too far. Ysgol mae Ian. Dyma. Wel, Skotlannin alueella 300 yli kilometrin korkuista vuorta. Niitä kutsutaan nimellä Monroe. Täällä sanotaan, että täällä kerätään Monrouta. Ja se johtuu siitä, että tämä herra Monroe, se on siis nimi, niin hän on tehnyt listan näistä korkeista vuorista. Ja sitten taas niin kun alle 1000 metriä korkea kerätään karpetteja. Ja karpet oli taas se herra, joka listasi nämä matalammat kukkulat. Fort William. Fort William, se kävelykatu. Ja tietenkin. Kanava kulma yhdistää lännen ja idän Skotlannissa.
kohdalla. Nem.